Ja tuntihan riittää. Just niin. Vau, mitä? Mennään tohon tien. Kato mutsi ja Jennu on parvekkeella. Oh. Ei kyllä näe meitä vielä. Näkee. Ei näe. Jos tosta kattoo. No nyt mä näen Jennyn ainakin. Moi. Ampuks mä roomalaisen tässä? Tuossa vaan lunta. Kädessä. Roomalainen. Syöhän päästä ne tulee. Se missä sytyslanka. Onks varma? Totta kai. Anna se sytyslankaa tästä näkyviin. What the hell? Se on tässä ne. Noniin. Joo. Next one. Next. Next. Did it? Ei sitten. Nyt sitten. Täällä sataa lunta. Mutta ne on isompia kuin... Ei oo. Huijausta. Ei noista tässä isompia. Ai. Voit 2 kerrallaan. Mitä? Noita niin paljon. Laitaanko kerrallaan? 2. Joo. Hei, 2 kerrallaan. Joo, tulee. Oota. 2 kerrallaan. 3. Ei. Joo. Kyllä siinä pystyy. Vähän vähän potkasee. Jäi. Ensimmäinen paketti. 4 jäljellä. Aina ihanan lämpimiä. Voi käyttää lämmitystikkuna. Kato miten lumikin suli tässä. Joo. Noin, jatketaan matkaa. Next one. Sitten mennään. Eikö sä voi pysäyttää tästä ja aloittaa uudestaan? Jos mä vois stoppaa tänne, se tallentaa. Joo. Älä stoppaa, paina sitten keskeltä, niin se menee pausille. Ei, mutta jos mä haluan stoppaa sen, se tallentaa välissä, että mä aloitan uutta. Joo. Niin, että nää Kyllä, tulee joo, talteen. stoppi. Joo, elikkä stoppi. Joo.